Euroopan parlamentin vaalit järjestetään ensi vuoden toukokuussa. Valitettavasti moni suomalainen unohtaa ne helposti. Kyse on kuitenkin erittäin merkittävistä vaaleista. Olen myös itse mukana vaaleissa 100-prosenttisesti, kaikilla sielun ja ruumiin voimillani. Minut valittiin Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen ehdokkaaksi joulukuun alussa Salossa. Julistan siis täten eurovaalikampanjani avatuksi. Tulen kertomaan jatkossa vaalivideoni kautta juuri sinulle kampanjani kulusta sekä ajatuksistani. Toivottavasti se on myös sinulle mieluinen tapa saada tietoa minusta ja Euroopasta. Vaalivideoilla tulen puhumaan suoraan ja arkailematta niistä ajankohtaisista asioista, joita vaalien lähestyessä nousee esille ja jotka ovat minulle erityisen tärkeitä. Kampanjasivuni avataan internetissä aivan lähiaikoina. Voit myös olla mukana tukemassa vaalikampanjaani lahjoittamalla rahaa. Näistä ja paljon muista asioista löydät tietoa tulevilta vaalikampanjasivuiltani sekä Facebook-sivuiltani. Älä unohda myöskään Twitteriä. Sen kautta saat vaivatta ja nopeimmin tietoa ajatuksistani. Työni europarlamentissa jatkuu normaalisti kampanjoinnin lomassa. Tietoa parlamenttityöstäni saat jatkossakin kotisivuiltani. Kuten tähänkin asti, aion myös kampanjani aikana kiertää ahkerasti Suomea ja tavata teistä niin monta kuin suinkin vain on mahdollista. Otan mielelläni myös kutsuja vastaan vierailla teidän paikkakunnallanne mahdollisuuksien mukaan. Aikataulustani kerron tarkemmin tulevilla kampanjasivuillani. Eurooppa on suurten kysymysten äärellä. Intoilevien ääripäiden välissä on oltava tilaa maltilliselle suomalaiselle linjalle. Se on meidän linjamme. Pyydän sille myös sinun tukeasi. Mukavaa joulun odotusta ja joulun alusaikaa itse kullekin. Mitro Repo, Strasbourg.